Sauna tuntuu? No se tuntuu hyvältä. Se tuntuu vähän niinkin paljon, että päässä pyörii. Hyvä meininki. Nyt se oli liukas soittaa tossa. Sillä samalla kun mä soitan, niin koko ajan meinaa liukua toiseen suuntaan kuin toiseen. Niin se ihan itsessään haaste, että pysyt niinku noitten dekkien takana oli tänään aikamoinen. Mut hei, me onnistuttiin siinä. Iso kiitos. Nättiin.